Tein kai opintoni väärin, kun lähiopetusta kaipasin, etätentin feilasin. Paljon tätä syksyä ootin, muita ihmisiä kaipasin, tapahtumat peruttiin. Mut se ei jakanut bänni, kun mietin tämänkin syksyn fukseja, jotka halusivat känniin, niillä on ongelma sentään oikea, kun muuten kaupunkiin on yksin tullut opiskelemaan Zoomin päätteelle. Uusista kavereista onko toiveita kuullut, vaikka puheet kuroille korville. Tiedät sä? Hei. Erarivaalit alko meillä just opiskellut. Ei. Opetkää sometustrenttei vaan, täältä löytyy jengi. Ne ottaa satallisia sut mukaan ja mä päätin. Niin. Et lähene ole alalla laulaa, vanhan hyömmat joskus hölmöön jää. Ja vaalikone tylsää ja jäykkää. Mä oon kattonut kauan ja päätän sen nyt. Millaisen etävaalit on näyttäytynyt? Mun vaaliohjelmasta löytyy. Noisin sä. Sä oot tärkeä mulle, yksilöt ensin, yhteiset messiin, loimitaan sit mut äänestä ensin. No, mitkä nää vaalit siis oli? No, hyvin edustajistovaalit. Opiskelijana saat äänestää. Tuu mun mukaan. Oksimus. Tuu vaikuttamaan. Oksimus. Äänestöpäivän saat. Oksimus. Parempaa hallintaa. Oksimus. YO kuntaa vaan. Oksimus. Edaris kuulaan taas. Oksimus. Siipien suojaa vaan. Oksimus. Pullaa ja kahvia saat. Oksimus. Yeah. Maanimus, he, maanimus, hei. Maanimus, he, maanimus, hei. Maanimus, he, maanimus. Pyydä mukaan maanimusta, tiedossa voi luottaa maanimusta.